Joulupukki saapui Tampereelle Pirkkalan kautta Viljakkalasta. Tässä jää jäljelle 800 metrin jälkeen aja Erkanemiskaistaan. Sitten pysy vasemmalla. Sukellamme eteenpäin. Joulupukki taivalta, oli lunta tai ei. Tällä kertaa emme mene Helsinkiin. Aja Erkanemiskaistaan. Sitten pysy vasemmalla. Eteenpäin. Pysy vasemmalla. Näin tehdään. Joulupukki Pysy kuuntelee. vasemmalla. Sitten pysy vasemmalla. Joulupukki kuuntelee Petteri Punakuonan ohjeita ja jatkaa matkaa. 500 metrin